Filosofia. Friedrich Wilhelm Nietzsche, 1844-1900. Nietzsche ei ollut antisemitisti tai olisi ollut sympaattinen natseja kohtaan. Natseja ei vielä ollut Nietzschen elinaikana, mutta siemenet oli kylvetty. Antisemitismi oli kovasti kasvussa silloisella Saksan alueella, tai siis Preussissa, tai siis jotain sinne päin, erittäin sekava historiallinen tilanne. Mitään erityisiä todisteita Nietzschen natsiudesta tai antisemitismistä ei ole. On hyvä muistaa, että Nietzsche kirjoitti tarkoituksella provokatiivisesti, ja ettei juutalaiset ollut ollenkaan poikkeus hänen provosaatioilleen. Nietzsche oli tasapuolinen provokaatioissaan. Eli Nietzsche provosoi kristittyjä, niin myös juutalaisia, saksalaisia, englantilaisia, John Stuart Millia, Sokratesta, Platonia, bla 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 bla. Eli hän provosoi kaikkia, jolloin voi olla epäreilua sanoa, että hän olisi juutalaisvastainen, kun periaatteessa tekstien perusteella hän on kaikkien vastainen. Eli. Siitä vielä itse asiassa enemmän sillä tavalla, että miksi Nietzsche ei ainakaan voinut olla antisemitisti tai mitään muuta sinne päin rodullista puhtautta haluava. Hänen yksi parhaista ystävistään oli eräs säveltäjä Richard Wagner. Ja hän oli aikamoinen natsi, rasisti, jotain sinne päin. Ja tästä Nietzsche ei tykännyt yhtään. Ja hän katkaisi välit sen takia. Eli toisaalta, jos ei hän tykännyt näistä ideoista yhtään ja katkaisi jopa välit yhteen hyvään ystäväänsä, niin... Ja samoin hän vihasi sisarensa miestä, koska hän oli kovan linjan antisemitisti ja kovan linjan äärioikeistolainen. Ja sitten voitaisiin mennä ehkä vielä toiseen, tai kolmanteen, tai neljänteen, tai viidenteen, mutta mennäänpä toiseen syytökseen siitä, mitä Nietzsche oli. Eli Nietzsche ei ollut nihilisti, ja miksi Nietzsche ei ollut nihilisti? Jos katsomme hänen elämäänsä, tekee hän mitään erityisen väärää. Nihilismi ideana tai tällaisena elämänkatsomuksena kyllä näkyisi väkisinkin kyseisen ihmisen elämässä. Nietzsche kuitenkin eli paremmin kuin monet pyhät ihmiset tai monet erittäin moraaliset ihmiset. Hän ei tehnyt oikein mitään väärää. Tai ainakaan voida katsoneen tekemään muuta kuin provosointia ja vihapua, tai jotain sinne päin. Nietzsche on myös linkitetty olleensa inspiroija Jokelan kouluampujille, jäätä nimen ihan syystä mainitsematta, ja häntä on pidetty muutenkin tämmöisenä ihmisvihaajien idolina. Kuitenkin Nietzsche ei vihannut ihmisiä mitenkään erityisesti. Tämä on tietynlainen liian tarkka lukeminen hänen töistään. On hyvä muistaa, että Nietzsche ei kirjoita niin kuin kovin aidolla tavalla siinä mielessä, että ne ovat aikamoisia, aika yliampuvia kirjoja, ja tästä syystä ne pitäisi ymmärtää omalla tavallaan, eikä millään muulla tavalla. Ja Nietzschen kirjoittaa myös siinä historiallisessa kontekstissa, jossa hän syntyi. Eli tuossa 1800-luvun lopussa ja 1900-luvun alussa, no oikeastaan kuoli silloin. Mutta kuitenkin. Pitää yrittää ymmärtää muutakin kuin mitä siinä edessä lukee. Joo. Ja mä oletin, että tässä varmaan on kaikki tärkeä, mitä asiasta voisi sanoa. No, ei siinä ollutkaan kaikki, mitä minun piti sanoa. Puhutaan ensin Martin Heideggerista. Hän syntyi 1889-1976. Martin Heidegger oli natsi.
Ja hän oli siis filosofialla, oli paljon hyviä ideoita ja niin edespäin. Voisi varmaan puhua hänestä myöhemmin ja niin edespäin. Mutta kuitenkin, haluan vielä tuoda vain sen tärkeän pointin, että olkoot kyseinen filosofihenkilö ihan mitä tahansa, sillä ei ole mitään merkitystä sen suhteen, ovatko hänen argumenttinsa hyviä vai huonoja, vaan nämä argumentit katsotaan objektiivisesti tämän henkilön ulkopuolelta. Toisin sanoen, ei sorruta argumentaatioon virheeseen. Ja kyllä, tämä on kuitenkin tärkeä pointti, sillä henkilön elämä heijastuu kyllä henkilön töihin. Mutta tämä on vain siinä tarkoituksessa, että pyritään tulkita hänen töitään. Mutta pitää aina muistaa, että tulkitaan näin lapsellisesti sanottuna objektiivisesti. Ja siinä oli kyllä kaikki.